Heipparallaa taas kaikki, se on TCP täällä ja tämä on NHL18 Franchise Mode Honolulu Hawks. Ja uusi kaus on jälleen aluillaan. Viime jaksossahan käytiin, kun palattiin sarjan pariin, niin käytiin vähän läpi mitä on tapahtunut ja drafti siihen perään. Käykää ne tosiaan kurkkaamassa, jos, tai se jakso, jos ette ole käynyt sitä jo katsomassa. Tässä jaksossa mennään pre-season ja aloitetaan kautta etenemään ja niin poispäin. Käydään kurkkaan, mitä toi täällä on niinku ylläpidettävää. Täällä on taas aika paljon on heikolla hapeella. Meidän budjetti on suhteellisen pieni. Meidän piti päivittääkin jotain. Mä en nyt kuollaksenikaan muista, mikä se oli omistaja halusi, että päivitetään, mutta noin on samalla, että ei kun joo, päivittäminen täyttää omistajan tavoitteen, no sit me päivitetään samaten nuo, mutta me ei, meillä areenan budjetti on jo käytetty, lähestulkoon, meidän pitää budjettia vähän ruukata uuteen uskoon jossain vaiheessa, täällä itse asiassa markkinointibudjetti on tuolla, toimintabudjetti tämä. Eli me otetaan promoista ja mainostuksesta aika paljon pois ja pistetään tonne areenatoimintoihin aika paljon lisää rahaa, jotta me voidaan toimia halutulla tavalla. Mä päivitän ton saman tien, koska se oli se tarve omistajan osalta ylläpitää noikin jo kuntoon. Kauden alku on hyvä panostaa tähän meidän toimintaan ja rahat menisin silien tien. Loppukausi ollaan sitten aika lailla pienillä rahoilla menossa. Ja omistajan tavoitteethan on aika lailla maltilliset. Meidän pitäisi päästä Stanley Cup-finaaleihin. Vähintään 6 pudotuspeliä kotona, eli pitäisi olla, tässä olla runkosarjassakin aika ylhäällä, mutta se ei tietenkään yllätä, oltiinhan me toissa vuonna oltiin finaaleissa ja viime vuonna sitten toiselle finaalistille tiputtiin ja meidän status on mestari kumminkin, käydäänpä kurkkaamassa sitten vielä joukkuehallintaa tähän kentällisiä meidän joukkueen osalta. Millä lähet... jaha, se näyttää joukkueen. Katsotaan meidän kentälliset. Meidän ei tarvi näihin muihin joukkueisiin niin panostaa. Katsotaan vaan toi oma joukko. Eli ykköskenttä Sebastian Aho, Andy Dexter, Anthony Manta. Sillä lähdetään liikenteeseen. Dexter 94 overall. Meidän paras pelaaja selkeästi. Kakkoskentässä Ben Armstead, Philip Dunout ja Brock Boeser, meidän uusi hankinta tälle vuodelle. Kolmoskenttään uutena kaverina Niko Nurmi, meidän omia junnuja, Emelin ja Kreidel siinä laidoilla rouhijakenttä. Sitten Andres Lee, uusi kaveri ja Casey Sisikas, eli Islanders kaksikko meillä nelosessa. Ja sinne meidän uusi tämän vuoden draftaus Ronald Flood sitten kolmantena hyökkäjänä ottamaan tuntumaa. Katsotaan miten näitä voidaan pyörittää. Voisin melkein ajatella, että tuo Flood voisi istua tuohon Nurmen ja Jemelinin kanssa, mutta Nurmi pelaa alivoimaa, että se ei ole semmoinen niinku tilastontekokenttä toka kolmos, niin siinä mielessä tuo Kreidel sinne. Sitten jos katsotaan puolustusta, Roman Josi, Thomas Chabot, ykköspari, Colton Parayko ja uutena meidän oma draftaus Colton Heidar tuohon kakkospariin, Gardiner, Puljot kolmospari, siellä myöskin hyökkäävää ja kiekollista puolustajaa. Alunperin oli Parayko oli tuossa ykkösessä, Chabot, Gardiner kakkosessa, Puljot, Heidar kolmosessa ja sinne kaksi hyökkäävää pakkia samaan pariin, niin se ei välttämättä toimi. Ainut huono puoli meidän puolustuksessa tällä hetkellä on se, että meillä on vaan yksi oikealta ampuva puolustaja, joka on Colton Parayko. Toiseen ylivoimakenttään mä haluaisin sen toisen oikealta ampuvan pakin ehkä sinne viivaan. Tai sitten jossain vaiheessa voidaan katsoa jopa 3 tai 4 hyökkääjällä niitä kenttiä. Erikoistilanteet mennään ihan samoilla normikentät, ykkönen ja kakkonen.
tällä haavaa. Tässähän olisi se mahdollisuus tietysti, että Boeser pelaisi tuolla ykkösylivoimassa Chabotin paikalla viivassa. Sen kumminkin laukaisu oli niin aika hyvä laukoma ja se olisi oikealta ampuva. Sitten toi Chabot tulisi tohon tohon saataisiin se Flood vaikka kakkosylivoimaan tai Kreidel tai joku muu nurmi sieltä isompana kaverina tuohon tekemään sitä maalin edustyötä, koska nyt meidän tämä kakkoskenttä on, no Armstead on iso kaveri, niin se luo tietysti tilaa Böserille. Tämä ykkönen on pienehkö ajatellen, että Manta on tuommoinen 196, niin sinällään ei mikään hirveän iso kenttä. Katsotaan vielä alivoimaa. Sisikas Nurmi ykköspari, siinä on pientä semmoista kokeilua. Niko Nurmi on ihan hyvä, 86 puolustustietoisuus, laukaus, blokkaus 85 ja mailapuolustus 84, et nopeana kaverina. Ehkä tuo fyysisyys ei ole vielä se niin kuin hänen vahvuus pienikokoisempana kaverina. Chabot Paraikko, Danaltti Lee selkeästi, joka tuli meidän joukkueeseen alivoiman pelaajista. Toisaalta Sisikas ja Lee pelaa tuolla neloskentässä muutenkin samaa kenttää, niin pitäisikö tehdä tämmönen vaihto? Nostetaan tuon Lee tuohon ykköseen tuon Sisikasin kanssa. 85, 81, 85 on noin sen puolustusominaisuudeksi. Isona kaverina niin on varmaan ihan hyvä puolustuspään pelaaja. Ja totta kai sitten jos maalivahit katsotaan, Korpisalo, Mers Linskis, meidän duo siellä. Ja meillä ei oikeastaan mitään muuta. Winnipegia vastaan ensimmäinen pre-season ottelu. Tulenkohan se kykyjen etsiä sieltä taas huutelemaan meille jossain vaiheessa, kun menin tota kautta. Kyllä, toimeksiannot. Katsotaan, mihin me se laitetaan. Aloitetaan VHL hyökkääjät 6 viikkoa. Mä luulen, että se olisi semmonen, no toi on ok, kun me budjetti kohistettiin, niin siitä ei tarvitse sen enempää päänvaivaa ottaa. Lähdetään katsomaan tää pre-season. Meillä Winnipeg, St. Louis, Dallas, Minnesota, Nashville, Chicago ja toi Colorado on meidän ensimmäiset vastustajat. Noin saa määrittää automaattisesti. 4-3 häviöllä aloitetaan Winnipegia vastaan. St. Louisista voitto. Vierasmatsi Dallasi 5-0 voitto. Minnesota vieraissa sieltä 7-1 voitto. Nashvillelle hävitään. Chicago voitetaan vieraissa. Colorado vielä siihen viimeisenä. Ok. Coloradosta viimeisenä vielä voitto. Eli tämä meni aika jännästi. Me kotona voitettiin vaan St. Louis, hävittiin Nashvillelle ja Winnipegille. Vieras voitettiin kaikki ottelut, mikä on ihan hyvä juttu. Miten se on meidän preseasonin tehokkuus? Andy Dexter jatkaa siihen, mihinkä viime kaudella jäi. 9% noihin 7 preseason matsiin, 2+7. Mantha, Armstead 4 maalia, meidän parhaat maalintekijät. Paraikko. No niin, onko tämä Colton Paraikon uusi tuleminen? Mä parjasin sitä viime kaudella. Ehkä siinä oli vielä sitä, että se yritti päästä tuohon meidän joukkueeseen sisälle pelityyliin ja vähän omaa paikkaa hakea. Nyt 7 preseason matsiin 6 pistettä, 3 maalia. Sebastian Aho myös 3 maalia, Donald Boeser 1+4. Ihan hyvä, Thomas Chabot myös. Niko Nurmi 1+3. Colton Heidar, meidän uusi pakki siellä 4 syöttöä, ihan hyvä. Roman Josi vähän heikommalti 3 syöttöä. Ja meidän uusi Junnu Flood. Siellä neloskentässä linja Zizikasin kanssa, niin ehkä toi -5 kertoo siitä, että se ei...
se ei välttämättä oo sille se paras paikka. Kreidel kumminkin 2 plus 2 tossa kolmoskentässä. Voimahyökkäjänä, niin se Kreidel ja isona kaverina, se voisi olla aika rymistelykenttä, sitten on Floodin nousta siihen kolmoseen Nurmen ja ton Jemelinin kanssa pelaamaan. Annetaan sille vielä tuolla saamaan. Katsotaan muuten meidän maalivahdit, miten ne jako matseja. 6-2, 4 voittoa, 2 häviö Korpisalalle, 1-0 peli. Merzlinskis jatkaa siitä, mihin viime kaudella jäi. 2 matsia, 1 voitto. Eli toiseen on tullut kesken kaiken 97 torjuntaprosentti. Niin aika kova. Ja Merzlinskisillä on kuvaa nyt. Onks nyt tähän varmaan tullut jonkun sortin päivitys, koska mun mielestä aiemmin Merzlinskisillä ei ollut pärstän kuvaa tuolla. Sitten katsotaan vielä joukkuetilastot preseasonin osalta. Me oltiin toisiksi paras joukkue Nashvillen jälkeen. Nashvillellehän me hävittiin. Pisteprosentit 7-1. Tehtyjä maaleja lähes 4, päästetty vaan 2, mikä on hyvä juttu ajatellen preseasonia. 35% ylivoimatehokkuus on hyvä. Alivoimalla 9-4 on jäätävän kova, eli ihan hyvä aloitus. Mutta toi on jännä, että kotona voitettiin 1-3 matsista, vieraissa voitettiin kaikki 4. Mä luulen, että siitä on ihan hyvä lähteä jatkamaan. Me toi ensimmäinen kuukausi tästä ainakin nyt ihan suosiolla lähdetään simmaamaan eteenpäin, eli tonne Boston, Montreal, Colorado, Anaheim, Edmonton, Washington, Dallas, Tampa Bay. Eli jostain niin kuin preseason jotain kuvaa antaa siitä, että miten meillä menee, niin vierasottelut ollaan kaikki voitettu. Okei, normaali vähemmän kunnon lupauksia, ok. Katsellaan niitä sitten jossain vaiheessa. Niin, jos tuo preseasonin vierassaldo kertoo jotain siitä, niin vierassa pitäisi mennä hyvin. Mutta aloitetaan 6-3 tappiolla. Rankkarivoitto Montrealista, hyvä, saatiin pisteputki auki. Colorado voitetaan kotona. Anaheim voitetaan kotona. Tiukkoja matseja kaikki. Pystytäänkö vierasvoitto ottamaan ensimmäinen? Jaha, Chicago 4. kierros. Kuukka. Ja meidän 7. kierros. Katsotaan, minkälainen toi kuukka nyt oli meillä. Top 6 pakki. Tämä nyt mitenkään ihmeellinen oppi. Pieni kokoinen 5-5 overall. Melkein, jos me saataan Chicagolta tuosta tuon 4. kierroksen lisäksi vaikka 5. Vaikka vitonen. Tai sitten kolmonen. Kolmonen ja vitonen. Jaha. No jos me otetaan se kolmonen, kun ne tarjos 4. Okei. No, sitten me hylätään se. Niin vierasvoitto Edmontonista voisi olla ihan jees. 3-1, kyllä. Washington vieraissa 6-2, loistavaa. Heti perään Dallas 8-1 ja kuukausi päätetään Tampa Baytä vastaan. Harmittavasti tappioon. Mutta ensimmäinen kuukausi kumminkin 2 tappioa ja 6 voittoa, ja siellähän toi 8-1 ja 6-2 Dallasista ja Washingtonista, mitkä on niitä kovia kilpakumppaneita meille. Dallas viime vuonna pudotti meidät, niin siellä hyvin kynittiin kanaa vieras kaukalosta. Sitten voidaan lähdetään jatkaa seuraava kuukausi ihan kylmästi vaan tuohon putkeen. Ainakin vielä se tähän meillä on. Jaha. Me saatais Burmistrov ja Tatar ja ne sais. Joo, ei kiitos. St. Louis, Philadelphia, New York Rangers. Rankkarivoitto St. Louisista per heti perään voitto Philadelphiasta maalin erolla. Rangers
kaatuu 4-1 vähän selkeämmin. Sitten Arizona, sekin kotona. Joo, otetaanpas seuraava. Mitä se oli ehdottomassa? Se oli jotain Sveitsin liigaa vai Delliä vai mitä se oli? Mä nyt otan ton, koska ruotsalaisia pakkeja yleensä on. Arizonasta 5-4 voitto, paljon maaleja. Sitten back to back, matchit Detroit, Columbus, kotivieras. Eli siinä on pieni matkustus. 4-1 voitto kotona, sitten matkustetaan ja Columbusesta 3-1. LA Kings, pari päivää myöhemmin. Sieltä tulee se kauden neljäs tappio. Pittsburghille kova matsi sieltä. Ja sitten Calgary. Nyt on pieni suvantovaihe. 3 ottelun tappioputki. Menee 4 ottelun tappioputkeen. 5 ottelun tappioputki. Nyt pitäisi saada poikki jo pikkuhiljaa. Reader meille. Ei. Miksi mä johonkin top 6 hyökkääjään vaihtaisin meidän ykköskierroksen ja neloskierroksen varaukset? Nyt Floridasta voitto vieraissa, niin saadaan toi tappioputki poikki. Kyllä, 7-2. Noise 1, Chicago vieraissa. 6-5. Paljon maaleja, huonoa puolustamista. Ja Minnesotalle 1-0. Nyt tää kuukausi on paljon matseja, niin tulee paljon myös tappioita. Paljon tappioita. 9-2 toi Golden Knights vielä siihen. 14-9. Me ollaan kumminkin plussalla, mutta toi viime kuu oli. Siihen tuli toi 5 ottelun tappioputki. Toi on paha, 6-2. Sitten heti promoottelu 5-2 siihen. Sitten noin pari maalin tappiota, ne syö, tai 3 itse asiassa, ne syö aika paljon miestä. Hävitä tommosia. Ja toi itse asiassa Chicago ihan Minnesotakin maalin tappiota. Tiukkoja matseja. Sitten on sellainen positiivisena toi Golden Knights 9-2. Ja ehkä nämä back-to-back matsit myöskin ja Rangers tuolla. Mä luulen, että ihan hyvä alku. 14-9 ei ole paha. Ja Andy Dexter, 23 peliä, 32 pinnaa. Näyttää minkälainen pelimies on. 12 plus 20, ihan hyvät tehot. Anthony Mantha, Sebastian Aho siinä hyvin. Hyvin kinterellä, paitsi että Manta ja Dexterin ero on jo 10 pojoa. Bölzer on tullut hyvin joukkoiseen mukaan, 19 pinnaa. Armstead 18, Josi 18, Danault 17. Paraikkokin 10 pinnaa, mutta edelleen ei se ole mitenkään hyvä. Gardiner -5 on aika pahaa. Toikin, että Dexterillä on 32 pinnaa, niin plus 8 vaan. Se kertoo siitä, että ei olla pelattu mitenkään hyvin. Heidar taitaa olla meidän rookie-pakki, niin parhaalla plus-miinuksella. Ja Flood, 3 plus 3. Ei paha, plussalla kumminkin. Ihan ok. Onko tulo joukkueeseen? Sitten jos katsotaan maalivahteja. Korpisalo 17 matsia, Merzlinskis 6. Nyt on Merzlinski sillä kääntynyt vähän. 2 voittoa, 4 tappioa 6 peliin. Korpisalolla ihan ok. Merzlinskisin pitäisi pikkasen ottaa tuosta parannusta. Katsotaan koko NHL. Nyt mä painan väärää. Otetaan koko NHL. Me varmaan päästään nopeammin tätä kautta. Koko NHL:n pistepörssi. Andy Dexter on kakkosena. Vaan Clayton Keller on parempi kuin Dexter tällä hetkellä. Ja kun tässä on se ero. Piste on pistepörssissä ero. Ja plus-miinuksessa on 12 pykälää. Aika paha. Sitten Crosby kolmantena. Crosbyllakin +1 vaan. Että siellä ei Pittsburgh ihan niin hyvin pelaa. Carlson kolmantena. Neljäntenä siis. Paras puolustaja selkeästi. Ja täällä on tää Tyson Jost, mitä mä mietin, että olisi ihan kiva hommata meille centeriksi. Ja niin pois päin. Sitten jos katsotaan
pelaajatilastojen lisäksi joukkuetilastoja. Me ollaan kolmantena meidän divisioonassa. Winnipeg siinä perässä tuolla villikorttipaikalla. Piste vaan tuota Dallasia perässä. 14-9-0. 60,9 on tuo pisteprosentti. Se on nyt pari prosenttia perässä. Tehdään yli kolme maalia, päälle 3,5 maalia. Selkeästi division on eniten. Päästetään 2,6. Se on ihan, sanotaan näin, ihan ok. Toki tuo 2,3 olisi vielä parempi. Ylivoima 34%, mikä on, se on oikeasti tosi kova. Alivoima jotenkin, joo. Alivoima kentällisiin pitää varmaan katsoa jotain muutoksia. 79% ei ole hyvä. Se pitää olla täällä 80 päälle. 85 voisi olla ihan semmoinen kohtuullinen. Kotisalto 7-4, vierassa 7-5. Viimeiset 10, 3-7, eli siinä tarvii saada sitä parannusta. Sitten katsotaan konferenssissa, itäisessä konferenssissa Tampa Bay johtaa. Carolina puolustava mestari on toisena, sitten Montikka, Ottawa, Toronto. Siellä on kolme kanadalaista joukkuetta menossa playoffeihin, mikä on hienoinen yllätys. Ja sitten lännen puolella Calgary Flames johtaa, mikä on myöskin. Me ollaan viidentenä ihan hyvin mukana taistelussa playoff-paikasta. Mutta tähän tämmönen lyhyempi video tällä kertaa. Paina peukkua, tykkää videosta, kerro mitä ketjumuutoksia ehkä tekisit meidän joukkueeseen, mihinkä uskot meidän päätyvän, niin me nähdään seuraavassa jaksossa. Se on TC Petas täällä, kiitti seurasta, morjens!